tämähän on ollut tämmönen show, mitä tässä on käyty jo varmaan siitä lähtien, kun tää purku täällä yhdessä sovittiin, joskin taisin siihen kyllä eriävän mielipiteen itse jättää. Täällä on aika moni ihmetellyt tänään, että mitä tekee täällä näin. Kun katsoo näitä päätöksiä, mitä täällä lyödään läpi jatkuvasti, mitkä on maa- ja rakennuslain vastaisia, Espoon rakennussäännön vastaisia, niin kyllä mä tiedän, mitä mä täällä teen, mutta kaikista teistä en ole ihan varma. Tää koko keskustelu siitä lähtien, kun alettiin kyseenalaistamaan tätä purkupäätöstä ja varsinkin kun otettiin vielä mukaan tämä mahdollinen kolmansien osapuolien käyttö, niin tässä on tullut semmoinen olo, niin kuin olisi Don Quixote taistelisi tuulimyllyjä vastaan. Mutta kun tämä on kuitenkin politiikkaa, niin ehkä tästä tulee enemmän mieleen syksy 39, kun yritettiin neuvotella ja kuitenkin selkeästi naapurilla oli jonkinlainen maan käytöllinen jalostustavoite ja siihen ei sitten mikään auttanut. Ne ajoivat sen läpi. Ja nevalaisen ei varmaan tarvitse huolestua paljonko rahaa menee hukkaan, koska sitähän nyt meni tuossa sairaalassa äsken jo 7 miljoonaa ja nähtävästi sitäkin meillä kovasti riittää. Valtuutettu Mauriolan esitys on hyvä ja minäkin haluaisin kannattaa sitä, mutta enpä sitä vielä tee, koska kun tärkeistä asioista keskustellaan, niin kellään ei saa olla kiire, kuka on tänne vapaaehtoisesti halunnut. Se minua pelottaa tässä Mauriolan esityksessä, että jos tämä menee läpi ja me pyydetään tällaista valmistelua, niin Louko tuo meille taas sen vuoden 2006 hankesuunnitelman seuraavaan kokoukseen sellaisena, koska niinhän tässä on melkein joka kerta käynyt. Tai sitten tilataan vastaava samalta konsultilta. Ja lopputulos on se, että sitten taas ihmetellään, että mitä me täällä tehdään. Mun mielestä se, että valtuusto muuttaa päätöksiä, niin se ei ole mikään perustelu. Täällä on jotkut ihmiset käynyt sellaista keskustelua, että valtuuston päätösten muuttamisessa olisi jotain väärää. Me muutettiin just äsken päätös siitä, mihin me sairaala rakennetaan. Eli siinä suhteessa niin sitä valtuusto, mikä on vastuuntuntoinen, niin semmoinen valtuusto myöskin pystyy muuttamaan päätöksensä, jos se toteaa, että se päätös on tehty huonosti. Tai että voidaan muuttaa sitä niin, että siitä tulee vielä parempi.